yhteistyössä. Salibändiliiga jatkui sunnuntaina Kauppiksella, kun Salba sai vieraakseen Nokian KRP:n. Ensimmäinen erä mentiin vieraiden komennossa ja ajassa 7.29 Kalle Keskitalo saa rauhassa siirtää Nokian 1-0 johtoon. Maaliin ei merkitä syöttäjää. Ajassa 15.43 Nokia onnistuu ylivoimalla. Juni Henttonen syöttää Henri Johanssonille, joka sivaltaa vieraat 2-0 johtoon. Toiseen erään tulee täysin uusi kotijoukkue. Ajassa 21.24 Niko Kairala tekee kotijoukkueen ensimmäisen osuman Valtteri Virtasen syötöstä. Reilu minuutti ja tilanne on tasan. Kakkoskentän keskelle siirretty Joni Rokosa unohdetaan yksin maalin eteen. Jani Lehtoniemi passaa pallon lapaan eikä Rokosa erehdy. Toisessa erässä Salba tekee vielä 2 maalia. Jasse Kuusisto osuu Lasse Salmisen syötöstä ja Jussi Tamme 4-2 osumaan syöttöpisteen saa maalivahti Pasi Järvinen. Kolmannessa erässä kotijoukkueen onnistumiset jatkuvat. Ajassa 45.02 kapteeni Antti Keskitalo siirtää Salban 5-2 johtoon Kari Rimpälän syötöstä. Nokia hakee vimmatusti kavennusta, mutta hyvistäkään paikoista pallo ei mene sisälle. Kuten usein pallopeleissä, jos itse et onnistu, kaveri kuittaa. Jasse Kuusisto syöttää maalin takaa ja Lasse Pöllö Salminen upottaa liigamaalin numero 299. Lopussa Nokia pelaa parikin kertaa ilman maalivahtia. Ajassa 57.45 Niko Kairala riistää pallon vieraiden puolustukselta ja muuttaa lukemat 7-2. Loppu on sitten sitä kuuluisaa kosmetiikkaa, eikä tilastoihin tule enempää merkintöjä. Näin Salba ottaa kauden avauspisteensä kotiyleisön edessä lukemin 7-2. Tervetuloa Salban ja Nokian KRP:n välisen ottelun jälkeiseen pressitilaisuuteen. KRP:n maalivahti Pekka Nieminen. Taskussa vierastappio Raumalta, omat mietteet ottelusta. No, harmittaa sinänsä uralla ekaa kertaa täällä, mutta pelillisesti kaveri oli pirun hyvä. Ei auta selittelyt, että kyllä tulos kertoo tällä hetkellä, että Rauman pojat oli vähän parempia kuin me, että mitäs tähän muuta nyt nopeeta keksisi. Harmittaa totta kai syötävästi. Kiitos. Salban Tatu Ruohonen. Kauden avauspisteet. Mietteet ottelusta. Maistuu hyvällä totta kai. Tärkeä voitto, että 2 tappia tuossa alla oli. Niin tuo taas pirusti itseluottamusta ja pelattiin kyllä hemmetin hyvin mun mielestä tuossa, varsinkin sitten toisesta erästä lähtien. Toisessa erässä oli tontteja tehdä maaleja vielä muutama enemmänkin, mutta kaveri Veskari sai pari ihan hyvää seiviikin siihen. Vanha mies, mutta vielä juttu muutama kerran, mutta ei tuntuu. Maistuu kyllä voitto hyvältä ja kotikentällä. Yleisö hienosti tosiaan eli mukaan vielä lopussa ja toi varmaan kaikille pelaajille vähän itseluottamusta sitten muutamia onnistumisia kautta, niin ei mitään, hyvä matsi ja tosi hyvä fiilis. Niin kiitos pelaajille. KRP:n päävalmentaja Heikki Luukkonen. Vähän erilainen ottelu kuin ennakoitiin. Mitkä on valmentajan mietteet ottelusta? No, mä en tiedä mitä ennakoitiin, että itse ennakoin tuossa ennen peliä haastattelussa, että maalivahti pelaaminen ja viimeistely ratkaisee, ja niinhän ne teki, että Salpa erittäin uhrautuva joukkuepuolustus, loistavat peitot ja siellä Järvisen huikea maalivahti pelaaminen, niin ne oli Salpalle tänään voitoavaimet. Ja vähän tuntui siltä, että eka erässä me maltettiin pelata, oltiin mun mielestä aika selkeästi kuskin paikalla tässä pelissä. Ja sitten mitä tapahtui sen jälkeen, niin Salpa sai lentävä lähdö toiseen erään muutama maali ja tuntui, että meidän paletti hajosi aika lailla siinä. Ja
ja tota, tuntui, että kotijoukkue tuli sellaisen lumivyöryn lailla, että meillä ei ollut tänään eväitä sitä pysäyttää. Ja sitten tosiaan, kun Salva pääsi johtoon ja sai fiilistä ja energiaa, niin sen jälkeen kentällä ei ollut kuin yksi joukkue ja meille jäi tänään katsojan rooli. Että ei muuta kuin onnittelut Salpalle avauspisteistä ja loistava ottelutapahtuma, ja Salpa pelasi erittäin hyvää peliä ja ansaitsi voittoa. Kiitos. Salman päävalmentaja Juha Mäkilä. Taskussa kauden avausvoitto ja samalla avauskotivoitto valmentajan miettäjät ottelusta. No, totta kai täytyy olla tyytyväinen. Aikasmoinen tasonosto. Tuossa mitä Heikki ja kumppanit puhuivat, niin ei mennyt ihan sitä eka erä ostakaan. Kaveri oli siinä tehokampi kuin me. Mut tuhlattiin vähän maalipaikkoja sinne eka erä, sekä sattui sitä meidän lukko auki, mikä tässä on ollut hiukan. Et uusi joukkue ja paljon odotuksia, hiukan jännittää tuota pelaamista. Kauhea hermoilu oli vielä. Mutta sitten ei se tarikko, se muutama onnistuminen määrätyt pelaajille. Tuli laajan rintavalle, teki taisi kaikki ketjut tehdä sitten toisen erään alkuun maaliin, niin siitä se lähtee vyörymään se niin sanotusti lumipalloilmiö, ja sitten ei sinne ollut enää itse muut kuin ruokkiin vaan sitä fiilistä, ja toivottaa, ettei oikein pahasta Nokia jää jalkoihin sinne. Toi. Oli sitä, mitä ollaan haettu, ja nyt löydettiin se, että onnistuminen, että se on merkillinen juttu, että me ottaisiin rikkaan miehiin Heikin kanssa molemmin, kun me tiedettäisiin, miten se aina tämä pääkopan kanssa pelattaisi. Mutta ihminen on ihminen, ja tänään me onnistuttiin siinä aika hyvin, ettei lähdetty mitään kauhea paniikki-ilmiö, toi katastrofi, tai sitten katastrofipeli Turun jälkeen, toi noin tekemään vaan. Lähdettiin posin kautsiin, ja nyt se toimisto oli engillä, ja sanotaan, että joukkue päätti palkittaa koko seuran tästä hienosta päivästä, ja sen se teki, ei mulla muuta.